No niin, mun pitäis varmaan nyt soittaa Pirketelle, koska mulla on jo puhelin kädessä. Niin, että mä lähdettäis nyt puistoon niinkö. Mut mä nyt soitan, että lähteekö se mun mukaan. Haloo? Hei, nyt se alkoi soimaan se. Pirkitta puhelimessa. Siis Lissa täällä, moi. Moi. Moi, lähtisikö sä mun kanssa puistoon? Okei. Mun pitää vaan vähän laittaa ensin. Ja no, silleen joo, kyllä sopii. Niin laitatuksena ja sitten vähän niinku mennä sinne puistoon bussilla. Joo, mun pitää laittaa takki päälle ja Hämään kaikki. nätti. Niin, joo, sepä kiva juttu. Okei, no laitetaanpa sitten siellä, niin mäkin vähän parannella mun meikkä ja hiuksia. Okei. Että sitten lähettäis. Joo. Okei. Moikka, Tulisikohan se Birgette kohta, koska mä kuuntelen vähän sitä radioa, koska mä oon nyt valmis. Ai moi, Birgette. Moi. Moi. Okei, no sammutan nyt radio äkkiä tässä. Joo. Noin. Hei, se pussi oli jo tuolla ulkona. Ahaa, se Meidän kiva. pitää mennä sinne. Niin just, niinhän meidän pitääkin varmaan Joo. lähteä sitten sinne. Mä menen jo sinne. Tai metsä eka. Joo, mä tuun. No niin, tulen sitten. No niin, nyt mä menen tänne sitten sisälle. Sulla on tosi hieno takki. Hei, kiitti. Mä ostin se silloin kerran. Ai. Tuuko se nyt? Oliko se eilen? Joo, eilen mä ostin sen. Okei, mä en muistan. No niin, nyt voidaankin sitten varmaan lähteä. Niin. Brum, brum. Voitaisko lähteä? Joo, lähdetään vaan. Moi vaan! No niin, nyt me ollaan perillä. Jee! Siis me ollaan nyt perillä niinkö? Niin, nyt me lähdetään tonne puistoon ja niin. No niin, nyt ollaan täällä. Niin ollaan. Mä oon täällä toisella puolella ja sä tänään. Niin, mä oon täällä kiikkumassa. Otetaanko nyt vähän vauhtia? Joo. Okei. Ui. Apua, mua pelottaa. Entä sua? Vähän. Ui, apua. Siis hyi vitsi, tää on hirveen pelottava. Koska tossa on ihan hirveän iso lehtikin. Niin. Oho. Tää on kyllä enemmänkin joku vuoristorata. Niin just. Oikeesti ihan törkee. Tää on ihan hirveen pelottava. Noniin. Joo, hei, saa lopettaa jo ne vauhdit, koska mulle jo riittää. Ihan tarpeeksi. Tuli jo vauhtia. Noniin. No niin, nyt voi lähdetään. Nyt voitais lähteekin sitten, eiks niin? Jonnein muualle. Niin. Joo, lähdetään nyt. Me nyt vaan lähdetään, et moi moi. Moi. Joo, lähdetään nyt vaan virkettä sillä.